Tervetuloa Dark Soulsin viimeiseen videoon. Tämä on part jotain epilogi. Tässä mä en tuu tekemään varsinaisesti mitään. Mut ihan vaan, mä en muista mikä takia mä alun perin halusin olla tekemään epilogivideoita aina. Onko sillä aina ollut tommoset hohtuvat punaiset silmät? Tai oranssit silmät? Onko sulla oranssit silmät? On. Mä oon sekin kuvallut sinne alas semmoset mustat. Mustat elettömät silmät. Tosiaan, nykyimmissähän nää ois sen verran heikkoja, että nää saa sillä... Broken... Tässä mulla on varmaan se Broken Street Sword vieläkin. Tossa. Street Sword Hiltti. On erikseen, nää Hollowt pudottaa erikseen niitä Broken Street Swordia. Nää on sen verran kestäviä, että nää ei kuole ihan nää yhdellä, että tää on enemmänkin yhtä vahva kuin tota noi oikeet Hollowt on. Tässä alkupelissä. Mut joo, Nyken plussassa viholliset nää skeilatuu ylöspäin aika randomisti. Jotkut nousee enemmän, jotkut nousee vähemmän, jotkut aivan levampi. Toiset antaa vähän enemmän sieluja, toiset antaa vähän vähemmän sieluja siihen näiden, miten paljon skeilaa. Mut Nyken plus kakkosesta eteenpäin ne viholliset sitten skeilaantuu aina niin kuin tasaisemmin. Ne ei enää randomisesti skeilaannu. Mä en tiedä mikä se määrä on, mutta sitten kun on tää Nyken plussa ja mulla on asetta sen alussa, mä pystyn saamaan tuon hengiltä saman tien. Se pudottaa palkintona sen ton nuijan, mutta mun pitää joka tapauksessa. Nämä on kaikki auki. Mun pitää joka tapauksessa mennä tänne vielä. Ja tosiaan, se mikä takia Nyken plussaan voisi ehkä haluta mennä, on jos haluaa jonkun uniikin aseen kaksin kappaleen tyyliin, vaikka kaksi haluaa dual-vieltata kuellakin noita straight swordia. Ei ku curved swordia. Niin, mä en muuta muistu missään vaiheessa tullut tosiaan takaisin tänne hakemaan sitä rusted ringiä, mikä se onkaan. Mä nappasin sen avaimen, millä pääsis se on tossa toi. Ja kun nyt tähän Nyken plussaan meni, niin mulla ei enää mitään noita mun kiitemeitä, ne on kaikki lähtenyt pois. Mut kaikki bonfireit, mitkä mä oon kindlannut, ne pysyy kindlattuina ja mä pidän kaikki mun armorit ja tämmöstä. But why? Because I don't care. Ja tosiaan se ovi, minkä se avain, minkä mä nappasin silloin sieltä katolta, olisi ollut täällä. Ja olisin päässyt hakemaan se. Rusted Iron Ringin on tämän tyypin takana tässä. Kuten näitte siinä, kun mä kävin sieltä uudestaan, niin siellä oli vähän erilaisia vihollisia Black Knightteja. Ja olisi siinä kohtaa puolustanut kaksi tuommoista Hollow Soldieria. Mutta niin, sen lisäksi, että voi hommata tyyliin kaksi tuommoista bossisielusta tulevaa asetta, tyyli vaikka kaksi QLX Fury Swordia, niin pystyy hakemaan lisää noita spellejä. Jotkut noissa kovenan tässä antaa rankkirivartina noita jotakin spellejä, niin niitä ei pysty enää hommaamaan useampaa kuin sen yhden. Mihinkäs mä hakemaan se tuolta?
Tää on se kaikkein lähin, nopein. Mut jotenkin näitä spellejä, mitä pystyy maasta nappaamaan. Esimerkiksi Dark Beedi tai mitä myyjät myy. Esimerkiksi Crystal Soul Spieri. Niin niitä pystyy hommaamaan aina yhden ylimääräisen per läpipelu. Niin maagina yleensä, tai mä ainakin menin tyliin nyken plus neloseen asti, että sain useamman niitä. Sain useamman niitä spellejä. Syöräs nyt tommonen, niin saadaan noi kummitukset hengiltä, koska ei älä dropi. Koska mä en käyttänyt niitä mun sieluja pois. Koska tässä pelissä ei enää ole sitä PvP-skineä, niin mun ei tarvi hommata tätä hahmoa enää yhtään korkeammalle levelle kuin mitä olisi tarvetta. Tai millä mä nyt pääsin tän läpi. Mut en mä nyt näitä halua tuhlatakaan. Ja tää pelihan on Nygen Plusossa. Aika pitkän matkaa helpompi kuin mitä peli tavallisesti alussa on. Aika kuduttako mulla. Ennen kuin vasta tyyliin Onstansia Smoussa todella paljon helpommat viholliset tässä New Game Plusassa kuin mitä ne on New Gameissa yleensä. Et en oo yleensä tarvinnut edes ottaa solareen mukaan, että ne on mennyt aika helposti. Mut sen jälkeen tää peli menee pikkusen vaikeammaksi. Toisaalta tietenkin bossithan aina pudottaa enemmän ja enemmän näitä sieluja, että mä pystyisin pääsemään helposti yli sen 125. Mut koska mä aina haluan pitää nää hahmot siinä PvP-metassa, niin mä en oo tietenkään hypännyt yhtään, tai niinku nostanut sitä mulle veli yhtään sen korkeammalle. Niin tietenkin kun mä pysyn tän tasoisena, tai sen 125 tasoisena ja hyppään isommille Nyken Plusille, niin tietenkin se vaikeustason ero alkaa muuttumaan, että mulla on vähemmän helttiä kuin mitä oletettaisi, vähemmän vahinkoa mitä oletettaisi, mutta näissä on yleensä ne softcapit, kyllä se Dexterity 40, tämän jälkeenhän tää ei kaksi leveli tarvi, että mä saan yhden pisteen lisää, kun aikaisempi oli tyyli joku 4 pistettä enemmän, niin sitten jos menee softcapia yli, niin se ei hirveästi helpota elämää. 32 tonnia, eikä mulla enää... mulla on se Quinin sielu. Ja tosiaan, jos haluaa sen Sunlight Spearin johonkin feittipuildinsa, niin on pakko mennä sinne New Game Plussaan, että sä pystyt ylipäätään edes käyttämään tämän. Tästä mä saan 20 000 sielua. Ja mä puhun siitä duuppaamisesta. Niin, mä en harrastanut sitä ollenkaan. Enkä mä en oikein enää muista, miten se tapahtui. Framptille, kun syöttäis tavaraa. No, Frampt nyt ei oo tossa enää. Se jotenkin meni silleen, että näppäimisessä ja hiirellä painaa yhtä aikaa tyyli jonnekin suuntaan. Niin se jotenkin peli menee sekaasi. Ja mä pystyn syöttämään Framptille jotain roska-itemeitä, mitä mulla on monta kappaletta, ja mä saan siitä kuitenkin ne sielut sitä jostain paremman. Joku chunkki, minkä mä sille sitten syötän, niin siitä chunkista tulee hyvät määrät niitä sieluja. Ja mä sitten pystyn sillä tavalla huijamaan, että mä myyn sen isot kasat nuolia tyyliin. Niin myyn vaikka sen 999 nuolta. Mut peli antaa mulle sen taitana chunkin verran niitä sieluja, mitä se nyt sitten on, 800 tai 50, tai mitä se nyt sitten antaakaan. Mut joo, cannot range force further. Nyt mulla on maksimiflaskit.
ei ole se... Ei ole sitä... Leveli 125, mihinkähän sitten nämä hahmot yleensä hommaisi. Kuten nyt olen jo monta kertaa sanonut, niin mä en siihen enää vaivaudu. Tää plus 7kin flaski on tuon aika turhaa, mutta... Mut tämmönen on... Tämmönen oli Dark Souls ja tämmönen on New Game Plussa. Elden Ringissä on aika sama tota toi... Miten tota... Mikä on se... Minkä takia menisi New Game Plussa, että jos haluaa useamman kuin yhden jotain uniikkia asetta, niin sen takia voisi mennä. Voisin mennä sinne New Game Plussaan, mutta jos ei välitä semmosesta, niin au. Ei nää mä mitään kestä, mutta kyllä nää tekee paljon enemmän vahinkoa. Hyvän määrä hiilaa kyllä nyt toi flaski. No, minä juoksentelen tässä tuonne Guelakille. Höpisin tässä samalla. Mä en yhtään tiedä, miten pitkä video tää on, tai miten pitkä mä oon tässä nauhoitellut, tai miten pitkän videon mä teen tästä, mutta... Dark Souls 3 sitten tosin... No, ei siinäkään enää ihan hirveästi ole mitään pointtia huomata itseänsä siinä 120, mikä oli siinä pelissä se PvP-meta. Kun ei siinäkään serverit enää ole päällä. Toisaalta, enpä mä nyt sitä PvP:tä siinä ihan hirveästi harrastunut. No ehkä mä näytän ton Guelakin bossin. Näytän tota, että miten paljon helpompi tää New Game Plussa on verrattuna New Gameen tää alku. Kun verrataan tota hahmon vahvuutta. Koska nää on sinänsä tota... Ajatus silleen skeilattu siihen malliin, että mulla ei ole mitään erikoisia aseita, mitään erikoisia sormuksia tai tämmösiä, että... Nää on skeilattu pikkusen ylöspäin, mutta tää peli sinänsä olettais tota, että niinku... Tää ei skeilaa näitä tarpeeksi. Ja niinku vasta sitten niinku useamman New Game Plusin jälkeen. Ja hauska juttu, mitä mä muuten kuulin, että kaikkein vaikein bossi koko pelissä on Sif. Tai siis New Game Plusissa, koska Sif on tota jotenkin tommonen niin paljon ketterämpi bossi kuin mikään muu, niin Sif on kaikkein vaikeinta osua ja se... Ehkä en minä tiedä. No, se on, siihen on kaikkein vaikeinta osua, niin... Niin sen takia se on kaikkein vaikein bossi, että... En oo koskaan mennyt niin pitkälle, niin en tiedä. Miten totta tämä pitää paikkansa. Joku väitti mulle vastaan, kun tässä mainitsin joskus, että ei voi olla. Mut kaikki, jotka sinne asti on mennyt, niin tämmöstä mä oon kuullut. Ja mennään tässä suoraan. Mulla nyt ei tosiaan vieläkään ole sitä Rusted Iron Ringiä. Itse asiassa Orange Shard Ringi, mikä se pudotti se Centipede Demon, mikä se olikaan, onko se nyt Centipede Demon? Sen toi Orange Shard Ringi on hävinnyt. Ja sitten toi Covenant of Arthurs, sitäkään mulla ei ole. Tällä kertaa mulla on nyt tota toi... On noita... Purple Mossia, että mä voin tehdä semmosia. Oho, sehän tuli kauas. Mut niin, mut kun Elden Ringissä toi spellin kästiminen tapahtuu samalla tavalla kuin Dark Souls 3, että niitä spellejä tarvitse kerätä ykkösen tapaan, että sulla on se yksi loitsu, niin sä pystyt kästämään sitä niin paljon kuin sulla toi FP riittää. No, mitä aika vähän vahinkoa. Paljon enemmän kuin viimeksi. Vähemmän kuin mä oletin.
tai siis no ehdottomasti enemmän kuin viimeksi, mutta suhteessakin myös enemmän. Sinänsä näin paljon helpompi tää New Game Plussa on tässä alussa. Mut kuten mä sanoin tyyli ekassa tai tokassa videossa, mitä nyt olikaan, että niinku tää Dark Souls on pelin heti alussa kaikkein vaikein ja sitten se muuttuu helpommaksi myöhemmässä vaiheessa peliä. Niin tää New Game Plussa on aika pitkälti alusta loppuun asti aika helppo. No suhteessahan Dark Souls mitään helppoja pelejä ole, mut siis sieltä tulee 60 000 sielua. Yhtä paljon kuin noi Lordit antoi aikaisemmin. Aikaisemmin QL-akki antoi 20 000. Ja jos mennään käymään pieksemässä Seastressi. Mä voisin vetää ihan legiitisti tällä kertaa. Niin tota... New Game Plus kakkosessa kaikki skeilaa vähän silleen niinku pikkuhiljaa ylöspäin, niin ei sekään nyt vielä ihan niin paljon vaikeampi ole. Jos mä hommasin vaikka itselleni sen 33 endurance, sehän kuulostaa hyvältä. Tähän yhteen samaan videoon. Kattoo, miten kauan siihen menee. Sitten mulla olisi ainakin toi hahmon suunniteltu buildi valmis. No siis equipmentin suhteen. Jos nyt ei ole siis niin paljon sitä helttiä kuin mitä suunnittelin. Niin tota... Mitä mä olin sanomassa? En muista enää. Et Elden Ringissä ei ollut ihan hirveästi pointtia mennä New Game Plussa. Ellei sitä halus... Sitten, niin, mä puhun siitä vaikeudesta. Ellei sitä halu haastaa itseään. Mut... Dark Soulsit tosiaan, niissä on tota... Tai tää New Game Plus -systeemi tosiaan... Siinä on se, että... Kun viholliset skeilaa aina ylöspäin joka kerta... Yhtä paljon... Sanotaan nyt 20% enemmän helttiä ja 20% enemmän vahinkoa tai jotain, niin... Ne aina tulee koko ajan niinku... Tasaisen määrän aina vaikeammiksi. En mun sitä pitänyt muuten ottaa. Kun taas sitten, kun tää hahmo... Se tota, sille tulee ne softcapit. Niin sen tota tää... Vahingon nousu. Mitä tapahtui? Yhtäkkiä vaan... niin tota pitäis muuten lyödä. Ja taas yritin pitää. Aha. Joo, se kestää yhtä paljon kuin kuelakki. Tämän takia mä sanoin, että tää on sinänsä yhtä helppo kautta yhtä vaikea. Mikä tää on? Mä oon hyvin harvoin tappelin tää vastaan. Niin, hahmo ei kehity yhtään niin nopeasti kuin mitä viholliset kehittyy. Plus sitten kun se levelin tota saaminenkin. Hidastuu niin paljon, että niinku se alkaa sitten jossain New Game Plus 4 kohdalla olemaan jo oikeesti niinku todella haastavaa. Mun Dark Souls 3 piti vetää yhdellä hahmolla maksimilevelille. Se onnistuu siinä pelissä, mutta se kauan aikaa. Mä en päässyt siinä jonnekin New Game Plus 5 ja mä... Viimeinen bossi siinä. Mulla oli ollut pitkä tauko, kun mä oon sitä viimeksi pelasin. Mä totesin, että antaa olla. Mä sen Soulsinderi saa ikinä hengiltä kautta. No, semmonen bossi. Tommossa se on. Vetää legiitisti. Sitten tulee se 60 tunnia. Ei kun 40. Siitä tulee vähemmän. New Gameissa sinne tuli
saman verran, mutta kun, no kuten sanoin, niin jotkut tota, ne skeilaa vähän eri tavalla ja toista antaa vähän enemmän ja toista antaa vähän vähemmän tosi noita sieluja. Mut Dark Souls 3, mä en tiedä mitä mä teen siinä, mä siinä kuitenkin menee jonkin aikaa ennen kuin mä saan sen hahmon valmiiksi sinänsä. Sen jälkeen kun mä on läpäissyt pelin tavallisesti kerran. Mä vedän sen New Game Plusan aina läpi ja menen New Game Plus 2 hakemaan ton Life Ring Plus 3. Mutta ehkä sillä nyt ei sinänsä oo. Ehkä sille ei ole mitään tarvetta. Ehkä mä vaan vedän sen läpi ja menen sitten New Game... Ja vedän epilogissa sitten niin pitkälle kuin vaan siltä tuntuu. Tai ehkä voin tehdä sitten niinku omalaisen sarjan epilogi, osa 1 ja epilogi, osa 2 ja tämmöstä. Endurance. Tarvis 4 leveli. Se on aika monta. Joku 100 000 pitäisi kerätä. No, ehkä mä en vedä tätä nyt tämän enempää. En päässyt sinne, minkä mä tavoittelin. Tämä hahmo nyt saa jäädä tähän. Vaan ehkä henkilökohtaisesti itse Dark Soulsin. Ehkä joskus, ehkä mä viimeistelen tämän hahmon. Jos serverit tulee takaisin käyttöön, niin mä voisin viimeistellä tämän hahmon, mutta en tarvitse tehdä niistä mitään videoita. Että joo, kiitos kun katsoitte tämän sarjan ja kun katsoitte tämän erittäin turhan viimeisen videon, missä ei tapahdu mitään höpisen turhaa tyhjyyttä. Jatketaan sillä Dark Souls 3. Tai siis mä en ole vielä aloittanut sitä, enkä mä oon varmaan vielä pistänyt sitä edes YouTubeen, mutta niin mä kyllä viime videossa puhuin siitä, että niin kuin se tulisi heti seuraavana. No. Se tulee tämän jälkeen. Mä aloitan se ihan tästä saman tien. Heti tämän perään. Mä oon nyt niin innoissani näissä Let's Playiden aloittamisesta ja näiden pelien läpäisystä, että. Joo. Mä taisin sanoa, että kiitos kun katsoitte. Kiitän uudestaan. Kiitos kun katsoitte ja jatketaan muissa videoissa. Itse mä sanoin viime videon lopussa, että jatketaan sille Dark Souls 3 ja että niinku jatketaan muissa videoissa, mutta tämä nyt sinänsä on vielä sen jälkeinen video, että se olisi pitänyt saada tähän, mutta ihan sama. Jatketaan sille Dark Souls 3.